Nuoren torniolaisen teatteriohjaus pyörii Torniossa. Tuomas Massan ohjaama Puhtaana käteen -farssi sai ensi-iltansa viime lauantaina Seminaarin koululla. Teatterin parissa Massa ei kuitenkaan ole uusi näky. Mä oon ollut 9-vuotiaasta asti Mikin Vintin toiminnassa mukana harrastajanäyttelijänä ja sitten tänä vuonna sitten kysyivät minua ohjaamaan siihen tämän komedian ja siispä olen tässä. Eläkkeet, kansaneläke, perhe-eläke, tellel, tailyel, myel, velvel, kovetel, koijäl, työttömyyseläkkeet, työttömyyspäivärahat. Pitkä historia Mikin Vintin kanssa tekee työskentelystä helppoa Massalle, sillä työryhmässä tavoitteet ovat yhteisiä. Täällä on totuttu tekemään laatua ja on tosi kunnianhimoisia projekteja ja täällä ei tarvitse erikseen selitä, että miksi asioihin käytetään niin paljon vaivaa ja miksi asiat pitää tehdä tarkasti ja mä itse olen aika perfektionistinen, niin mä todella nautin täällä työskentelystä. Ohjaaja Tuomas Massa ei säikähtänyt, vaikkei ensimmäinen viikonloppu täyttänytkään Seminaarin koulun auditoriota. Hänen mukaansa ensimmäisten näytösten saama palaute on ratkaiseva tekijä tulevien näytösten kävijämäärässä. Eka viikonloppu on aina vähän hiljaisempi, sinne tulee semmoinen vakioteatteriporukka ja sitten seuraavan viikonloppuna saattaa olla paikat aivan täynnä, riippuen, että mitä on pidetty sitten esityksestä. Isäsi on nyt paremmassa paikassa. Sä oot kyllä ensimmäinen, kuka on mieltä Rovaniemestä. Ennen teatteriohjaajaksi päätymistä Massa on kokeillut taitojaan myös elokuvien parissa. Hänen ohjaamansa lyhyt elokuva Voluntary Blindness on voittanut Playoff 2012 lyhyt elokuvakilpailun. Alasta innostuneena hän on rakentanut selkeät tulevaisuuden haaveet. Edelleen pyrin varmaan tuonne teatterikorkeakouluun, mutta pääasiassa yritän tehdä teatteriohjauksia ja kehittää itseä ohjaajana. Puhtaana käteen -farssia esitetään Seminaarin koululla marraskuun 23. päivään saakka.